Ei, mä en niin tarkoittanut. Sä ymmärsit väärin. Minun alaset tekevät 120% sen työpanoksen. No silloin siinä on jo vähemmän. Niin. Mutta mä en ymmärrä, minkä takia mies on satamassa. Se on saatana semmonen kulli, että voisi olla niinku Kokkolan talo ja se on kaupungintalo ja se lipputaan. Saatana niinku mä en ois päivääkään satamassa töissä. Mä olisin tienannut miljoonia tuolla munalla saatana. Sä oot vaan nussinut miljoonia. Hei, mutta. Oilia. Miksi? Miksi Teppo? Miksi? Meillä on Ron Jeremy. Minkä takia mulle ei voisi olla tatuoituna tuohon Teppo? Niin. Aattele mun suosikki. Tiedän mä sua suosikkina. Mä oon nähnyt sun jumalattoman kullin. Saatana. Puhuuko nyt totta? Ei. En puhu, sä tiedät mä puhun. Ei kyllä. Monen jätkä. Ikäinen puhuu paskaa. Ei semmoista puupylvästä on pitkin Saharaa viety niinku mulla on kuullut. Ei oo. Ei varmasti. Se on pikku poikana silloin, kato, muistatko se vanha silloin kun haippari, kun sulta osti joku moottoripyörä, se tuli se karvanaama. Tää on ihan tämmönen, kun sulla on saatanan karvanaama, mä olen sanonut sille, että... Hei kuule kaveri, mä istun tän leidin miten paikalla. se meni, mutta sulla oli niin vittu hyvä se. Mä oon se sama karvanaama, saatan. Muistatko? Kyllä mä muistan. No. Kehupa mun kullia tälle voi tyttöystävälle välillä. Tuuppa sanomaan joku tarina. Miten mä voin tulla sinne, kun mä kelepaisin anustapiksi? Sä tykkäät tästä. Tää on hieno.